Rakentamisessa energiatehokkuus on merkittävässä roolissa ja siihen ihmiset ovat myös valmiita satsaamaan. Tällä kaudella olemme tutustuneet moneen kohteeseen, joissa on lämmitysjärjestelmänä maalämpö, mutta millaisia muita vaihtoehtoja on ja mitä niiden rahoittamisessa voi ottaa huomioon. Me ollaan Joni käyty tänään Mikon kanssa sellaisissa kohteissa, joissa on maalämpö lämmitysjärjestelmänä. Mitä kaikkia muita niitä on? No, tämmöiseen aurinkoiseen päivään hyvin sopiva aurinkopaneelit on yleistynyt tosi paljon ja sitten on kaikki ilmalämpöpumput, poistoilmalämpöpumput. Ihmiset on tietenkin sijoittanut niihin koteihinsa jo aika paljon ja voi olla vaikea sijoittaa lisää rahaa heti tuosta vaan johonkin tämmöiseen energiaremonttiin. Niin minkälaisia rahoitusvaihtoehtoja sitä varten olisi? Me ollaan Someron säästöpankissa ajateltu aina niin, että katsotaan asiakkaan kanssa, että mikä hänellä parhaiten sopii. Vaihtoehtoina on toki ihan tyylipuhdas laina, mihin me tarjotaan edullisempi marginaali tällä hetkellä. Toinen sitten, mitä kans en niin kuin ikinä malta olla ammattini puolesta mainitsematta, on säästäminen. Säästät vaikka vuoden päivät, niin sulla on hyväsnykyssä jo vuoden päästä se rahamäärä käytettävissä. Mutta eli vaikka tämmöinen energiaremontti maksaisi paljon, niin kannattaako sitä ajatella kuitenkin jollain sille, että se on enemmänkin sijoitus eikä silleen se rahan meno? On, ehdottomasti näin. Eli jos miettii vaikka sitä, niin sehän nostaa sen asunnon arvoa. Ja eikö se ole, Joni, niin, että sit saa myöskin kotitalousvähennykset, jos ryhtyy tällaiseen energiaremonttiin? Toikin puoli vielä sit siihen lisäksi kannattaa huomioida, että vaikka se voi tuntua aluksi isolta sijoitukselta tai investoinnilta, mutta sieltä sitten myöskin palautuu pikkuhiljaa sitäkin kautta niin kuin takaisin sulle. Hyvä. Kiitos, Joni. No joo, kiitos.